Ja morjesta vaan, se on Slink on takaisin Among Usin parissa. Tänään pelataan tosiaan Among Usia jäsenten kanssa, joten jos haluat tosiaan mukaan peleihin, niin se on mahdollista tosiaan sillä tavalla, että liittyy jäseneksi. Tällä hetkellä täällä on 4 pelaajaa paikalla. Mä ajattelin tänään, että me pelataan tällaisia nopeita matseja, että tässä on ihan sairaan nopea nämä impostorit, joten katsotaan, mitä siitä oikein tulee. Ja voittaja, sellainen juttu muuten, että mä en tiedä, onko sulla 2 käyttäjää vai mitä, mutta tuolla on toinen voittaja tuolla Discordissa ainakin, joka on täsmälleen samalla profiilikuvalla kuin sä täällä YouTuben puolella, niin mä oletin, että se olit sinä, niin mä eilen laitoin jo sille ränkin, mutta pahoittelut, en tosiaan tiennyt, että kyseessä on eri voittaja, mutta nyt sulla pitäisi tosiaan olla ränkki, joten se pitäisi olla hyvä. Mä odotan, että porukkaa pääsee paikalle Discordissa tosiaan, jos oot jäsenenä, niin näet tällä hetkellä ton koodin ja pääset messiin. Aloitetaan ihan kohta tänne nyt ihan muutama tyyppi vielä paikalle pääsee. Ja jos ei pääse, niin sitten me mennään näillä. Joten joka tapauksessa mä luulen, että meillä on ihan ok tilanne tällä hetkellä. Ja moro vaan kaikille, jotka paikalle tosiaan nyt on päässeet. Koodia ikävä kyllä tosiaan en anna muuta kuin jäsenille, joten pahoittelut siitä, missä koodi. Koodi tosiaan oli tuolla jo aikaisemmin pallero, jos katsoit. Niin tuolta löytyi tuolta Discordista se koodi. Mä voin laittaa se vielä uudestaan silleen, että kaikki jäsenet sen löytävät varmasti. Ja ei kai muuta kuin mennään nyt tähän näin yhteen pelin aluksi. Täällä on tällä hetkellä 5 tyyppiä, joka tarkoittaa, että meillä on varmaan vaan yksi impostori, mutta ei kai se haittaa, siitä voi tulla ihan hauskaa. Joten katsotaan, mitä peleistä oikein tulee. Eli hypätään peliin suoraan. Ja katsotaan, oota mä tuun, sori, mut hei, ei mitään hätää, tässä on impostorit on nopeita, joten ei hätää, tai kaikki pelaajat on siis nopeita, joten ei hätää, varmasti pääsette ihan kohta mukaan. Mä ajattelin, että jottei ihan hirveän kauan jouduta odottamaan, niin mä nytten aloitin jo pelin. Tosiaan, mä ilmoitin jo noin 5 minuuttia sitten tuolla Discordissa, että mahdollisuus pelaamaan on päästä, joten jos ei siinä kohtaa huomannut sitä, tai ei vaan jostain syystä tullut mukaan, niin ei voi mitään, pahoittelut siitä. Mutta nytten yritetään tehdä näitä taskeja mahdollisimman nopeasti, koska mitä enemmän me saadaan taskeja tehtyä, niin sitä enemmän me pystytään sitten hengailemaan vaan ja katsomaan, mitä muut tekee. Joten yritetään tehdä kaikki taskit mahdollisimman nopeasti. Eli mennään tänne vetämään nämä systeemit. Ja tosiaan toi speedi on sitä varten, että voidaan olla maailman nopeimpia murhaajia, joten ainakin parissa ekassa pelissä pidetään tää täys speedi. Ja katsotaan sitten, että mitä tullaan tekemään myöhemmissä peleissä, mutta nyt ainakin mennään näillä. Pääseekö tänään jatkoille? Kyllä tosiaan jatkoille aina pääsee, jos diskokonna rankin omaa. Ja katsotaan. Tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin mulla on mahdollisuus ostaa jäsenyys liittymällä tosiaan siitä liitynappulasta. Se on tosiaan kuitenkin maksullista, joten jos et itse omista raha-asioistasi vastaa, niin kysy ensin lupaa joltain, joka sitten sun rahoistasi huolehtii. Joten sellainen systeemi, jos et saa lupaa, niin sit se on vaan voi ja lämmin leipä. Toivottavasti lämmin leipä ainakin, koska kylmät leivät ei mun mielestä ole niin hyviä. Kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olette, onks kylmät leivät hyviä? Onks täällä reporttamista? Ei, okei. Täällä oli 2 tyyppiä, jota mä ajattelin, että jompikumpi olisi tehnyt jotain pahaa, mutta eipä tehnyt. Joten, joo. Muistakaa myös sellainen juttu, jos olette tosiaan itse täällä pelissä, eli olette jäseniä, olette pelissä mukana, niin älkää silloin missään tapauksessa kattoko striimistä, tai striimiä samaan aikaan, kun peli on käynnissä, koska siitä helposti spoilaantuu se, että jos mut tapetaan, niin te näette suoraan, että okei, toi tyyppi tappoi mut, tai sit jos mä oon impostor, niin te näette, että okei, impostor, tossa, joten muistakaa se, älkää sitä, tehkö, eli pitäkää siinä kohtaa striimi pois päältä, kun ootte pelissä mukana. Servu tosiaan on kai EU-serveri, ja katsotaas hoike reporttaas upperilla, okei?
Näitkö Upperilla? Ehkä pinkki. Mä en edes tiedä missä on Upperi, mulla ei taaskaan tuota karttaa, joten se on huono. Mä kuuntelen striimiä, mut pidän silti pelin hengen. Okei, okei. Se on vähän siinä rajoilla, että onko se hyvä idea. Mä luulen, että se ei ole hirveän hyvä idea. Silleen, että aina kun tuota, niin, sä kuolet itse, niin totta kai sit sä voit laittaa äänet takas päälle. Mutta jos sä kuuntelet, niin sit sä kuulet, että mä oon murhaaja. Niin sitten ainakaan sä et saa spoilata sitä, että mä oon murhaaja. Niin ehkä se on ihan... En tiedä. En tiedä. Joten joo, mikä on minimiränkki, että pääsee mukaan? Discokonnalla tosiaan pääsee mukaan. Ja tota noin, niin sieltä tosiaan Miklas Merikanto liittyy Discokonnaksi. Ja tosiaan siis Discord pitää myös omistaa, jotta pääsee mukaan. Joku voi laittaa sinne huutomerkki Discord, niin tosiaan niin sillä tavalla sitten löytää oikeaan paikkaan, minne mä laitan tosiaan aina ton koodin. Periaatteessa mä voisin laittaa ton koodin aina myös johonkin niin kuin yhteisöpostaukseen, mutta se olisi ihan hirveän vaikea laittaa aina joka roundin alussa, kun aloitetaan uusi matsi, niin uusi aina sellainen, koska jos tää tulee täyteen, niin siinä kohtaa pitää aina välillä uusia sitä servua, että kaikki pääsee tosiaan mukaan. Veikkaan, että pinkki. Okei, tuolla veikataan, että pinkki, mutta kellä ei oikein mitään todisteita. Tehkää taskeja vaan, niin voitetaan nopeasti. Tolla tavalla. Joten joo, laitan vaan kuulokkeet mutelle. Jep, just näin, Tryhard Piece. Toi on ihan oikea asenne. Miklas, mä en oo täysin varmaan, onko sä muuten sellainen, ketä on tällä hetkellä ollut jo aikaisemminkin jäsenenä. Mutta mahtava nähdä sut tosiaan takaisin täällä. Jos tosiaan et oo ollut, itse asiassa mä näen sut tuolla, et oo ollut. Tai oot ollut niinku ns extra kuukaudella. Joten mahtavaa, että kun joka tapauksessa pääsit takaisin. Ja jos sullakin tosiaan Discordi löytyy, niin sä et mun mielestä sitä vielä mulle ilmoittanut, mutta jos haluat tosiaan ilmoittaa sen, niin sitten tosiaan sulla on mahdollisuus päästä näihin peleihin helpommin mukaan. Sama juttu myös hetkonen, noin äänesti pinki ulos, enhän mä edes keskittynyt ollenkaan tuohon peliin. Mitä ihmettä tapahtuu? Ei kai siinä. Joo, just näin Tryhard Fist, toi on ihan hyvä taktiikka, koska niin sit tosiaan jos ite kuolee, niin saa helposti katsottua sitä striimiä sit sen jälkeen. Ja tosiaan niin se on ihan hyvä tapa. Nyt tosiaan tänne mahtuu 4 tyyppiä mukaan, joten me odotetaan hetki aikaa, että tosiaan sieltä väkeä tulee. Mä odotan, että, oletan, että sieltä ainakin muutama tulee. Miralumi tosiaan, eli Tryhard Fist. Ja sen jälkeen Leo liittyy, voittaja liittyy, loistavaa, yksi vielä kun liittyy, niin sit meillä olisi täysi. Voitko näyttää koodin livessä? En ikävä kyllä, koska tosiaan mulla on jo muutenkin niin monta jäsentä, jotka aina pääsee mukaan, niin sitten niin se olisi vaikeampaa antaa niille mahdollisuutta päästä mukaan, jos sitten siellä on muitakin tyyppejä mukana. Sieltä tulee Chavast! Okei! No, mä en tiedä kuka toi Chavast on, mutta joka tapauksessa me mennään. Mä uskon, että se on joku meidän jäsenistä joka tapauksessa, mutta joo, miksi näyttäisi? Niinpä, ei se auta ketään, että mä näyttäisin sen. Ja ollaan uudestaan crewmateja, joten katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mennään täältä näin nytten. Yritetään tehdä nää taskit mahdollisimman nopeasti, kun meillä on niin paljon speedia, että mä voisin oikeasti vaan nää taskit nopeasti tehdä ja sen jälkeen me hoitais niinku valmiita. Nyt on tosiaan 2 impastoria sitten, joten se pitää muistaa, että kehenkään ei saa luottaa. Joten katsotaan, mennään tänne näin. Whoops, okei. Uploadataan nyt täältä näin nopeasti juttuja. Ja toivotaan, että kukaan ei siinä aikana murhaama hui vitsi mä säikäni. Okei, mun pitää alkaa taas keskittyä siihen, mitä täällä oikein tapahtuu. Te voitte aina siellä chatin puolella myös ilmoittaa, jos jotain tapahtuu. Niin niin pystyy sitten tekemään juttuja. Maailman nopein crewmate. No jep, nyt on kyllä maailman nopein crewmate myös, joten kyllä. Ei oo visuaaleja kai. Oho, kai. Mun mielestä ei ainakaan Storaken vasemmalla käytävällä. Okei, mä olin jonkunkaan, kuka oli adminissa? Kysymysmerkki, kysytään, että kuka on adminissa. En pääse ikinä mukaan, Neela, kyllä sä pääset mukaan. Metsi tekee uuden servun parin pelin jälkeen taas, niin sit sä pääset ainakin viimeistä messiin. Toivottavasti kannattaa olla silloin tosiaan hereillä ja nopea. Pinkki oli siellä, miksi Link on safe? Kuka sanoi, että Link on safe? Slink on safe. Leo sanoi, että Slink on safe. Joo, okei, joo. Leo oli mun kaa. Kyllä. Toisaalta... nyt meillä on sit 2 impoa. Muistakaa se. Kellä ei oikein mitään tietoa mistään, joten mä pistän vaan skippiä. Joten skippasin. Koska ei ainakaan mitään niinku silleen suoraan todisteita, että mitä tapahtuisi. Tosiaan karttana toimii Skeldi, jos joku siitä kiinnostaa. Ja jep, katsotaan miten menee. Katsotaan miten menee.
Okei, okay, kaikki vaan skippaili selkeästi. Kukaan ei oikein tiedä yhtään mistään mitään, joten... Joten joo. Ei kai siinä sitten. EU-servo, kyllä. Kyllä, pitää paikkansa. EU-servereillä mennään. Joku äänesti mua, suurin osa skippas. Okei, okay, okei. Okay. Miksi joku äänesti minua? Niin kysyisin, saanko hommaa Discordna ränkin, mut mun läppärillä ei toimi Discord. Siis kyllä, niin ränkin saa silti hommata, vaikka niin Discord ei toimisi. Silloin sä saat siitä hyötyä sen, että tosiaan, jos sun Minecraft löytyy, niin sä pystyt Minecraftiin, pääsit mukaan Minecraft-peleihin, mutta valitettavasti mun on tosi vaikea antaa silloin sitä koodia aina ihmisille, niinku yksittäisille ihmisille henkilökohtaisesti, jos ei omista Discordia, koska yleensä mä annan ne suoraan vaan porukalle, niin se on helpompaa sillä tavalla. Mutta tosiaan pystyy antaa serverille just rankit ja sitten Minecraft-nimen kautta mä pystyn lisäämään tosiaan partyyn aina kaikissa minipeleissä, mitä pelataan ja ja sit meidät tapetaan! No! Hei, no niin, poika! Sinä näit sen! Sä näit sen! Ei, ei, okei. Okay. Oikein on yksi toinen murhaista. Okei. Okay. Okei, okay, no niin. No sitten me tehdään näitä tehtäviä tässä näin ilman mitään niinku ongelmaa. Ja Leo tietää nyt, että voi ei. Ei sillä ole mitään todisteita, että kuka voi olla murhaaja. Joten tää on kyllä paha tilanne. Todella paha tilanne. Katsotaan kuka, kuka tietää ja tietääkö yhtään mitään? En usko, että tietää. Mä tuun seuraavalla. Nätti. Sun kannattaa kertoa se sun Discord-nimi. Muuten sun on vaikea päästä mukaan tosiaan. Koska mä laitan sen aina sinne Discordiin ja mä en usko, että sulla on kai Discordissa ainakaan tällä hetkellä jäsenyyttä. Joten Miklas, jos sä kerrot sen, niin sitten pääset tosiaan mukaan. Ja onks Aito Savasta? Ei oo Aito Savasta. Among Us on kuollut peli. No, en tiedä. Itse en missään kohtaa pelannut sitä ihan hirveän paljon, mutta voi olla. Voi olla, että on kuollut peli. Toivotaan. Jos vaikka Minecraft elpyisi, niin mä olisin onnellinen. Tai jos vaikka Shakkista tulisi uusi Among Us, niin sekin olisi aika kiva. Ootteko paljon pelannut Shakkia? Mä oon nyt pelannut striimeissä muutamia kertoja. Ootteko ollut katsomassa vai ette? Vai mitä mieltä ootte? Tiedättekö edes mikä juttu? Ai pitääkö olla jäsen, että pääsee pelaamaan? Joo, pitää olla valitettavasti. Suurimmassa osassa mun striimeistä pitää olla jäsen, että pääsee pelaamaan. Koska tosiaan mulla on sen verran noita katsojia, että sit se on vähän vaikeeta aina välillä. Sitten lähtee valikoimaan niistä, että kenet mä otan mukaan, niin mieluummin mä teen se silleen, että se on sitten kaikille reiluinta tällä tavalla periaatteessa, joten joo. Voitko laittaa iljaisemmalla juoksuun tossa pelissä? Jossain kohtaa joo, vois laittaa kyllä, mutta nyt mä pidän tän. Nyt on lähes pakko äänestää, sanoi joku. Hetkonen, eiks nyt just ei kannata äänestää? Älkää please äänestäkö nytte, kun pointti on se, että jos nyt äänestää ja sit tulee tuplatappo, niin sitten... niin homma menee siinä. Hoike taisi ollakin se murhaaja, joten... Aivan, Hoike yrittää pränkätä täällä vihollisia. Siitä pitäisi jo suoraan äänestää harmaata, jos sanoi, että pitää äänestää. Joten, joo. Voitko laittaa viestin koodilla mulle? Valitettavasti en voi laittaa viestiä muuta kuin kaikille diskokonnille. Ja Viltti pitäisi mennä töihin vai? What? Miksi töihin? Niin, teet töitä, Viltti. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mutta joo. Katsotaan. Äänestääkö noin ketään ulos tässä kohtaa? Hoike antaa oman äänensä. Joo, antaako kukaan mun ääntiä? Sieltä kaksi tyyppiä antaa äänen. Okei, kyllä alkaa pikkuhiljaa kaikki antaa äänen. Joten melkein kaikki antaa äänen, mutta skippiin mentiin. Ja se on ihan järkevä vaihtoehto sen takia, koska tosiaan kuitenkaan meillä ei todisteita ollut. Ja tossa kohtaa, jos väärin äänestää, niin sit käy todella huonosti. Mitä töitä teen? Mä en itse asiassa tiedä, mitä töitä sä teet, joten ei kai siinä. Mennään tekemään meidän näitä tehtäviä nyt tässä kohtaa. Tehdään nää rauhassa loppuun. Tolla tavalla, sen jälkeen täältä näin katsotaan. Nyt katsotaan tää rauhassa silleen, että me saadaan tää oikeesti tehdyks, koska tää on aina niin vaikea tehdä. Mä mokasin tän niinku pari kertaa, eli 1, 2, 3, 4. Sen jälkeen 1, 2, 3, 4, 5. Okei, 1, 2, 3, 4, 5. Jes, niin saadaan toi tehty tosiaan. Joten loistavaa. Pääsikö vaan subaajat? Tosiaan subaajat ei pääse, tai tilaajat. YouTubessa tosiaan ei oo tilausmaksullista, vaan jäseneksi liittyminen tosiaan.
Ja tota noin niin, emergency buttonia tota noin näköjään painetaan. Mä en tiedä minkä takia, koska miksi noitte ei mitään järkeä äänestää tällä hetkellä ketään ulos. Ja mä toivon, että noi ei aio äänestää muuta kuin ehkä maksimissaan Hoiken ulos. Mutta tota noin, joka tapauksessa oranssi venttas. Ei ventannu, musta tuntuu, että se huijaa. Musta tuntuu, että se venttas. Eiku huijaa siis. Miten? Miten huijasin? Okei. Muistakaa, että musta on sus. Okei. Hyvä, että täällä on yksi tyyppi ainakin, ketä tietää, että se on sus. Joten mä en ainakaan äänestäisi tota noin sitä. Mutta eiks musta ollut safe? Varmaan. Musta sus. Joku sano. Ite tappoja reportas. Jep, just se. Juurikin näin. Tässä on aika paha tilanne. Mun mielestä oranssi on just safe. Okei. No niin. Musta tyyppi halus ulos. Yes, please. Laittakaa musta. Pistäkää musta ulos. Ei vitsit. Hoike yrittää jotain super pro 100 IQ taktiikkaa. Mutta kattokaa. Hoike lentää ulos nytten. Jos Hoike lentää ulos, niin vähänkö hyvä. Ai. Miten meni sun tota noin 100 IQ taktiikkas? Oi, sinne tippuu Hoike, Miro jäi just henkiin. Vitsi, toi oli hyvä. Hei, Hoike, voi. Voi pientä raukkaa. Okei, ensimmäinen impostori todennäköisesti siis tippunut, joten loistavaa. Ja tota no niin, toinen impostori onkin sit vähän hankalampi tapaus. Eli tota noin uhka, joten tota noin katsotaan, että onnistuuko uhka viemään tota noin homman maaliin asti vai käykö tässä sillä tavalla, että se tota noin häviää tän homman. Me nytten kerätään täältä joka tapauksessa uploadit ja kaikki tota noin nää taskit tehdään, jonka jälkeen itse asiassa niinku näkyy taskit on aika hyvin jo tehtynä. Joten tota noin, ei enää kauaa, niin me saadaan ne tehtyä. No niin, mä mokasin ton ihan täysin. Ups, okei. Noin! Ei. Mitä? Miten toi oli noin vaikeeta? Ei oo todellista. Mä saan toi ekalla. Mäkin yleensä saan se ekalla, mut näköjään nyt se ei mennyt ollenkaan. Mä en taju, mikä juttu. Nytsi. Paljonko miniservun nostaminen maksaa, kun mun kaveri kysyy? Riippuu vähän, minkä kokos servu haluu. Jos riittää, että on kaksi pelaajaa paikalla, niin silloin sä saat ilmatteeksi omalle koneelle sellaisen varmasti pyörimään. Jos pitää olla tota noin 20 pelaajaa paikalla, niin varmasti jo parikymppiä, 50 ehkä joutuu kuukaudessa maksamaan. Meillä tosiaan varmaan meidän servu maksaa jotain 100 pari sataa. No vajaa 200 varmaan. Mä veikkaan, joku 100, niin 100? Aika tarkka varmaan 100 vai 140, jotain tollasta. Niin tota noin, kuukaudessa tosiaan joutuu sen verran maksamaan. Niin joo, katsotaan nyt, Valkoinen on kyllä vähän sus, koska puolusti tosiaan tota niin toista tyyppiä, joten, oho, noni, okei, loistavaa. En ole varma, mutta taisin nää sinisen venttaa vaan, okei. Valkoinen on myös sus, koska se puolustaa mustaa. Mut tieskö noi, että musta oli murhaa, ja, missä kohtaa puolustin? Seurasit, okei. Voitto taisit, ei, jep, kohta nähdään. Miksi kaikki sanoi, että niillä on synttärit tänään? Onks tänään jollain synttärit? Onneksi olkoon kaikille, kenellä on synttärit. Mahtavaa, että teillä on synttärit. Cool. Tänään on toinen toista 2021. Joten cool. Ei kai siinä. Mulla on oikeesti. Hyvä. Onneksi olkoon. Slinki pelataanko koko ajan samalla servulla? Ei pelata koko ajan samalla servulla. Mä varmaan vainan servun tota no niin tyyliin tossa. No itse asiassa varmaan pelataan tän jälkeen vielä yksi matsi ja sen jälkeen vaihdetaan servuun. Tässä kestää jotenkin tosi kauan näillä kavereilla kyllä äänestää, mutta ei mulla mikään kiire toisaalta. Onko teillä kiire? Onko teillä kiire mennä jonnekin? Mitä veikkaatte? Voitetaanko me tällä kertaa? Kuka on murhaaja? Ai niin, me tiedetään kuka on murhaaja. Uhka on murhaaja, mutta onko täällä joku muu murhaaja? Niin se on hyvä kysymys. En voi katsoa striimi, kun koulu loppuu 16.00. Voi ei, toi on paha. Paha tilanne. Ja tosiaan Miklas yhä, jos sä haluat tosiaan peleihin mukaan, niin sulla pitää olla se Discord ja sun pitää kertoa sun Discord-käyttäjä. Uhka lentää ulos, valkoinen sus, otetaan mut sitten. Joten katsotaan, voitettiinko me tää nytte? Oliko oikeesti musta myös impostor? Kyllä oli, joten aika hyvin, loistavaa. Näin se homma toimii, joka tarkoittaa sitä, että me hypätään seuraavaan matsiin. Yksi tyyppi mahtuu mukaan, uhka tulikin sieltä jo, ja sitten ei muuta kuin odotaan uudestaan ja katsotaan mitä tulee menemään. Ja tota noin, uhka pidetään mielessä toi. Tota noin,
juttu, mutta joka tapauksessa nytten uuteen matsiin ja katsokaa tätä. Nyt meillä on mahdollisuus tehdä kaikkea coolia, joten niinhän me tehdään. Mä en tiedä miksi mä aina menen tänne näin silloin, kun mä oon täällä jutussa. Mutta joka tapauksessa nyt mä oon vähän huonosti tossa noin, koska kukaan ei tee tällä hetkellä taskeja. Joka on vähän jännä juttu sinänsä. Joten katsotaan, mennään tänne näin. Tehdään täällä hiukan taskeja. Ja odotetaan, että tänne tulee joku. Ja sen jälkeen mennään itse pois. Ei mennäkään pois. Joten joo, okei, no niin. Avaudu jo, kiitos, loistavaa. Okei, sitten ei muuta kuin yritetään kehittää jotain taktiikkaa, miten me saadaan tehtyä näitä juttuja. Joten blip, blup, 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 blup. Tässä kestää muuten ikuisuus, että tää taski saadaan tehtyä. Joten odotetaan vielä ihan sekunti, että saadaan toi tehtyä. Ja katsotaan sitten. Sitten, että mennään siitä tosiaan pois, eli noin. Ja sen jälkeen juostaan tänne katsomaan, jos täällä on joku tyyppi. Mutta täällä ei ole yhtään ketään, joten mä odottaisin, että tänne tulisi joku. Mutta tännekään ei ketään tuu, joten sitten me mennään tänne ylös. Ja yritetään etsiä tosiaan jotain murhattavia tyyppejä. Tällä hetkellä niitä ei tosiaan ole yhtään. Joten se on aina vähän pelottavaa, kun ei ole murhattavia tyyppejä. No niin, sitten juostaan äkkiä tänne toiselle puolelle karttaa. Ja ollaan silleen, että täältä securitista meidän piti katsoa täällä, näin näkyykö tyyppejä. Kafeteriassa on ainakin yksi tyyppi. Ja eikö itse asiassa oli tuolla noin just samassa paikassa. Lakaa kuotte niin nopeita, voi ei. Okei, missä? Komseissa. Okei. Katsotaan, saako porukat homman selville vai miten tulee käymään. Mut se on kyllä aika, no katsotaan miten käy, ei sitä tiedä. Voittaja on sus, koska se teki uploadin kai 5 sekunnissa. Näitkö ketään? Mä olin reaktorilla. Ei ainakaan kukaan vielä tiedä, että kuka se olisi, joten katsotaan niin onko se sellainen juttu, että kukaan ei tiedä. Leo ainakin syyttelee tällä hetkellä hyvin. En nähnyt kukaan, koska liian iso speedi. Okei. Katsotaan. Mä olin elektrikalissa. Ite olin adminissa. Kameroilla tos. Joten, joo. Niin, voittaja osuus mielestä. Sen mielestä, okei. Pidetään mielessä. Huhhuh. Joo, nupun näin, medistä menevän sekurityyn. Se oli ainut kenet mä näin, joten mä en tiedä miksi mun edes tarvii mainita sitä, mutta Ei kai siinä. Tiedän, mut kun Slinkon ei nää mun viestejä ikinä. Voi ei, joo tosiaan ei kannata spämmiä. Sori. Oisko speedi pois vain? Eikö toi speedi ole hauska? Nyt ollaan maailman nopein murhaaja. Joten katsotaan toimiiko. Onko toi ruskeet savast? Ei oo savast. Mä en tiedä vaan kuka se on ikävä kyllä. Mutta ei saa, että mikä servu? Servu on tosiaan EU-serverit ja Skeldi-mappi ja mä en tiedä mitä muuta tarvis tietää. Mutta joka tapauksessa, mulla jäi tehtäviä tekemättä tänne, joten mennään tänne tekemään. Tehdään tästä näin nopeasti tämä systeemi. Ja katsotaan. Okei, se on tehty, sen jälkeen se pitää mennä tyhjentää jonnekin. Hetkonen, minne se pitää mennä tyhjentää? Hetkonen, eikö se ole tällainen, mihin se pitää mennä tyhjentää? Onks mä ihan väärässä, että se ei ole tää vai onks se tää? Mä en ole täysin varma, mutta siihen mä joka tapauksessa menin. Ja sitten ei muuta kuin itse asiassa nyt tehdään sellainen systeemi, että odotetaan hetkinen. Mä odotan, että joku tulisi tänne näin mun kanssa, mutta kukaan ei tule tänne, joten se on surullista. Surullista systeemi. Siinä on yksi tyyppi. Ei! Ja se oli just sit mun vihollinen. No! Mun tiimiläinen siis tarkoitin. Voi vitsit! Okei, ei kai siinä. Okei, siinä olisi ollut tyyppi kyllä samassa, mutta sitä nyt ei oikein voi tossa kohtaa tappaa. Joten katsotaan, että onko täällä jossain jotain muuta. Itse asiassa täällä on tällainen näköjään, joten tehdään tämä. 2, 7, 0, 6, 4. Ja mä en tiedä onko tossa ketään.
ketään paikalla, mutta tehdään toi nyt kuitenkin, koska noi tyypit... Hetkonen, toi toinen puoli sitten kans. Toinen puoli pitää tehdä kanssa! Mennään tekemään! Nuuu! Missä se on se toinen puoli? Ei mitään tietoa! Okei, mä vähän tapoin ton tyhmästi tuon noin, mutta katsotaan. Missä? Okei, katsotaan. Katsotaan kuka tietää ja mitä tietää. Huhhuh. Speedia pienemmällä ensi kerroksella. Joo. Tuota, navin käytävällä. Okei. Joku olisin O2:lla. OK. Miro sanoi vaan K. Hyvä. Nuppi vähän sus. Eiku nuppu, okei. Mulla ei näy yksi taski. Näitkö ketään? Mä en tiedä, näkikö toi tyypit ketään. Toivottavasti ei. Tää on mulla tosi sumea. Kannattaa katsoa, jos laitat sieltä jostain asetuksesta. Pystyykö sieltä laittaa lisää? Mulla ei näy yksi taski. Mulla on vielä pari taski vasemmalla. Nuppu korjas ylemmän O2. Mä korjasin sen. Eipäs nytte. Hoike sä et... Tai siis joo. Mitä oot tehnyt? Korjasin sen. O2. Öljyjuttu. Johtoja on tehnyt kans. Joten joo, okei. No niin, toivotaan, että tolla päästään läpi tästä hommasta. Ja katsotaan, vähän kuumottelee, mitä tässä tulee käymään. Mitä sä oot tehnyt itse? Mitä oot itse tehnyt, Miro? Missä ne johdot on? Niit on vähän joka puolella. Joten joo. En sen enempää kattonut. Nuppu tuli alhaalta O2 huoneeseen ja body oli sen huoneen alla. Okei. Nyt ei varmaan kannata äänestää kuitenkaan. 7:llä. Okei, skip. Miks mä skippaan, kun mä voisin äänestää jonkun tyypin? Eiku tulin kafesta. Jep, joo, mäkin mietin, että Hoiken ja ton toisen tarinat ei oikein täsmää tällä hetkellä. Mutta ei se haittaa mitään. Meillä on silti sellainen tilanne, että me voidaan mennä nytten tekemään tosiaan vasemmalle niitä taskeja, niin kuin mä sanoin. Miksi mä menin oikealle, niin sitä mä en tiedä. Tehdään tosta noin tosiaan toi systeemi nytten. Tolla tavalla. Hei tuut! Hei. Tästä. Ai niin joo, nyt toi palkkimuoto on sellainen, mikä liikkuu tällä hetkellä, joten toi pitää mielessä, että jos aikoo tehdä jotain, niin sitten pitää katsoa tarkkaan, että pystyy tekemään noita juttuja. Ja sitten, okei, mä toivon, että voitto ei nyt tolla tavalla tiennyt, että joo, Slink on huijaa. Mutta katsotaan. Sä sanoit, että Slink on feikkaa taas, eiks niin? Eikö niin? En mä tiiä. Slinko, miksi tapoit mut? En osaa sanoa. Sen takia, koska sä olit siinä kohtaa, kun niin mä olin tappamassa jotain. Ehkä sen takia. Slinki teki taski eikä paar taski. Mitä taskia? Kysymysmerkki. Katsotaan, mitä voittaja sanoo. Toivotaan, että mä voitan tosiaan viedä eteenpäin. Ihan hyvin, tässä ei erikoista, mitä sulla? Ihan hyvin menee, joo, mullakin. Ei mullakaan mitään erikoista. Okei, upperenkinen. Se on kaksosainen taski. Joten pikkunen moka, se hiirijuttu. Pitää tehdä ylhäällä ja alhaalla. No ei siitä liiku baari! Sano, että oli half taski. Vitsi, mä meinasin sanoa, että mä en tehnyt mitään taskia, mutta mulla tuli ihan viime hetkellä mieleen, että ai niin joo, tää on kaksosainen taski. Jep. Seuraavaksi alhaalta pitää tehdä. Ei mun tarvi sanoa sitä enää.
Okei, eli pakko mainita muuten, että Hoiken ja Nupun tarinat ei kohtaa. Eli Hoike ja Nuppusus. Jompikumpi. Impo. Laitetaan tolleen. Koska se on true. Se on totta se juttu. Pitää olla minekonna. Diskokonna riittää, että pääsee näihin peleihin tosiaan mukaan. Pääsee Discordiin tosiaan sitten. Ja katsotaan. Ei kannata nyt heittää ketään, kun on 7. 7, jos heittää, niin Impo voittaa tuplatapulla. En mä ehtinyt kirjoittaa. No one was. En mä kattonut yhtään mitä tapahtuu, mutta joka tapauksessa tää chatti menee hitaasti verrattuna siihen mitä viimeksi olin te kattomassa. Loistavaa. Okei. Tuutko nyt kattomaan, kun mä täällä taskipaariin liikutan. Tuu tänne näin nyt kattomaan. Tuu kattomaan, niin uskot sit mua. Tänne näin. Tuu tähän näin ja sen jälkeen tosta noin näin. Nyt sä näit sen, eiks niin? Noni, hyvä. Loistavaa. Hyvä. Okei. Katsotaas, mitäs me tehdään nytte. Me voidaan mennä katsoa tänne tyyppejä. Mä tajusin äsken, meillä on kohta ongelma. Meillä on kohta tosi iso ongelma. Nimittäin, meillä tulee sellainen pikkunen probleema, että joku pystyy huomaamaan sen, että aika on lopussa, että meidän pitää nyt tappaa joku ja nopeasti. Mä en löydä ketään tällä hetkellä. Nyt mä löysin yhden tyypin, joten me tapetaan se. Ja sen jälkeen mennään täältä näin. Ja katsotaan, että löydetäänkö me täältä. Täältä löytyy itse asiassa ruumis. Ruumis löytyy. Katsotaan, kuinka moni täällä on hengissä. Tuolla oikealla. Oliko joku kameroissa? Se oli sen kameran edessä. Joo. Yes. Näin Slinkoni menemään sinne päin. Niin, ku reportasin the taas vaihteeks. Vitsit, miksi toi on noin epäilettäviä? Olin just tulossa. Jep, just sitä. Se oli selfie. Mä tulin tuolta Storagesta. Storagesta. Niin en tiedä miten se olisi ollut selfie. Kamerat näki varmaan, et ei ollut self. Vai? Katsotaan. Kuka oli kameroissa? Katsotaas. Joku sanoi, näin kameroilla ruumiin. Jep, joo, Hoike näki. Hoike? Näki? Slinkon oli kyllä ensin Soragessa, ja jos se ruumis oli siellä, niin mistä se olisi päässyt tappaa? Jep, just sitä. Juurikin näin. Huhuhuhu. Vitsit, tää on kyllä vaikeeta. Mä en tiedä miksi mä menin reporttaa sen. Mulla tuli joku vastaan, niin mulla tuli sellainen paniikki, että mä haluun ehkä reporttaa sen. Joten joo. Olin pöydällä, kun joku kiersi ja Slinkon reporttas. Kiersi mistä? Joku oli mua vastassa muuten kafessa. Hoike kai kans siellä oikein. Ja muuten Slinki sanoi viimeksi, että oisi minä ja Pinkki, niin miksi ois heittänyt sen bussin alle? Hoike kans kai oikealla. Joten joo, olin kameroissa. Okei, kuka sit oli kafessa 5 sekuntia? Sit. Kysymysmerkki! Ei kukaan edi vastaa siihen. Okei, skip. Ehdittiin skippaa. Katsotaan mitä tulee käymään. Tiputaanko? Ei tiputa. Nupulle 2 ääntä. Ja mun skippi vahvistaa meidän paikan vielä lopputaisteluissa. Mitä veikkaatte, saadaanko me tästä voitto vai ei? Nyt täällä on 3 sussia tällä hetkellä. Minä, Pinkki, Hoike. Joten Hoikea ei kannata tappaa, mutta toisaalta meillä pitäisi olla nyt mahdollisuus siihen, että voitetaan tää, kunhan vaan tosiaan katsotaan, että
jokainen saa tosiaan tapon tehtyä, mutta katsotaan onnistutaanko me siinä vai ei, joten okei, mennään me siis tänne näin nytten hoitaa tää oxygen juttu. Tai oikeastaan jos mä olisin järkevän, no joo mä oon jo täällä, joten mun on turha enää mitään tehdä, ai sä hoisittaa. Okei, siinä tapauksessa, oxygen on hoidettu, joten kaikki ok, kaikki erittäin loistavasti. Voittaja on käyttänyt sen oman, nappulansa jo, joten sitä on turha tappaa myöskään. Joten me mennään katsomaan siinä tapauksessa tänne kameroille, jos täällä kameroilla olisi joku. Ja täällä kameroillahan on joku, joten me tapetaan se. Sen jälkeen me hypätään venttiin, hypätään täältä ulos. Ja sen jälkeen odotetaan hetken aikaa, ja sen jälkeen tulee täältä ulos. Ja mennään mahdollisimman nopeasti. No, miksi täällä on tällainen paikka nytten tällä hetkellä? Päästä mut ulos, kiitos. Loistavaa, ja sitten katsotaan, jos me mentäis vaikka tänne näin. Ja itse asiassa voitto! Yes! Näin se homma toimii, nuppu otti voiton, joten loistavaa GG:tä chattiin todellakin. Nyt luodaan samalla uusi serveri tosiaan, mihin pääsee sitten taas uudet pelaajat mukaan. Joten jos haluu mukaan, niin diskokonna pitää tosiaan olla. Mutta siellä tosiaan oli muutama diskokonna, joka ei tuohon edellisiin peleihin päässyt mukaan. Joten nyt mä laitan tosiaan uudestaan tuolta koodin. Nyt mä laitan sen koodin teille, joten tulkaa messiin. Pistäkää GG:tä tosiaan chattiin, mitä mieltä olitte tosta pelistä. Onnistuttiinko me siinä hyvin huonosti vai hyvin huonosti? Mitä veikkaatte? Please Mirahoku. Ei laita Mirahokuta tässä kohtaa. Laitan nyt tosiaan teidän toiveista nopeutta pienemmälle. Eli laitetaan, hetkonen, mistä se laitetaan? Player speedia tosta noin hiukan hitaammalle. Itseasiassa laitetaan tuohon 2 asti, mä luulen, että se on ok. Niin tällä mennään. Tosiaan nopeimmat murhat ollaan nyt saatu tehtyä. Ja niin sitten katsotaan, ei toimi EU mulla, voi ei. Ainakin tänne pääsit porukkaan mukaan. Täällä on My Name Is, sitten täällä on Chavast, sitten täällä on Jussi, sitten täällä on Kelmu, Hoike, Voittaja, Nuppu, Uhka, Leo, loistavaa. Loistavaa. Ja tosiaan, jos ei nyt pääse mukaan, niin jatkoilla on myös vielä mahdollisuus päästä mukaan, joten sitä odotellessa. Mutta saadaan olla crewmate. Mua aina kuumottaa ihan hirveesti olla joku impost. Mitä toi seiso tuolla? What? Miksi sä seisot siellä? Hetkanen! Mä seuraan sua. Sulla on jotain epäilyttävää, mitä sä et kerro mulle. Kerro mulle, mitä sä et oikein epäilyttävästi teet. Tosiaan. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi miettiä, mutta. Joka tapauksessa me lähdetään nyt pois. Ei lähettykään, pränkki oli. Mä yritän katsoa, että tekeekö Uhka tota juttua vai ei. Mun mielestä ei. Mun mielestä Uhka ei tehnyt tota. Mä en oo 100% varma. Mutta pidetään nyt mielessä joka tapauksessa se, että Uhka saattaa olla epäilyttävä. En ikinä pääse. Miklas, onks sulle Discord-käyttäjä, niinku, onks sul jäsenyys, koska jos sulle ei oo, niin sit totta kai sä et pääse. Tai siis, että mun mielestä sä et oo kertonut sun Discord-käyttäjänimeä. Jos sä oot kertonut, niin kerro se nyt vielä kerran, niin mä uskon sitten, että sulla tosiaan on toi jäsenyys. Ja joo, tässä tosiaan on tää juttu. Taskbar ei liiku aina. Liikkuu se aina jos taski saadaan valmiiksi, joten sitä varten mä epäilen, että voi olla, että siinä oli sellainen juttu, että mulla on epäilyni, mutta mä en aio sitä niinku mitenkään tuoda super vahvasti esille, mutta kunhan mainitsen sen sitten, että sellainen tilanne on. Joo, katsotaas. Toisaalta mä en tiedä miksi Uhka on kuitenkin niin hyvä pelaaja, niin kyllä se olisi varmasti lähtenyt vasta sitten pois, kun taas pari olisi liikkunut. Ja Eepu Alvar, kiitos erittäin paljon eurosta. Mahtavana superchattia porukoilta. Ja muistakaa, jos laitatte tosiaan 2 euroa superchattiin, niin silloin pystytte laittamaan myös suoraan viestin, joka on tosiaan sitten korostettu. Niin suosittelen tosiaan, jos aikoo superchatteja laittaa, niin mieluummin ehkä se 2 euroa, mutta toki jos on vain 1 euroa, niin arvostan sitäkin erittäin paljon. Mutta aina on kiva vastata teidän kysymyksiin myös samalla siinä, joten suosittelen sellaista. Ja kautas nytten, mitään epäilyttävää ei ole vielä tapahtunut, joten tää on kyllä mielenkiintoinen matsi. Meillä on puolet taskeista jo tehtynä,
Joten se on niinku vielä oudompaa. Ei laittaa uudestaan euroa, niin se onkin tossa taas eurosta. Mutta tota niin sama juttu taas, mitä mä just äskenkin sanoin. Mutta joka tapauksessa, jota noin, kiitos, kiitos eurosta. Toi muuten liikkuu tosi hitaasti toi tota noin, juttu, joten sinänsä tota noin, voi olla, että se vaan on se pointti, että se vaan liikkuu hitaasti ja sille ei voi mitään. Ja me ei nähty sen takia sitä. Mikä servu? EU-serverit tosiaan kyseessä. Ja tota noin, se koodi löytyy aina sieltä Discordista. Jos tosiaan haluaa. Mitä hetkinen, eikö mä tehnyt tätä vielä? Pitääks toi tehdä niinku molemmille puolille? Onks mä jotenkin ymmärtänyt ton väärin? Mä aina luullut, että kun mä teen tän, niin sen jälkeen mä menen tänne näin ja sitten tota noin tehdä. Mennäks feikkaa joku taski ihan läpällä? Katsotaan tota noin, mitä tapahtuu, jos mä feikkaan joku taski. En mä halua tässä kohtaa vielä feikkaa mitään taskia, koska miksei. Mutta katsotaan sitten, onks täällä nyt joku, jonka voitais reporttaa? Musta tuntuu, että tässä pelissä käy nyt silleen, että tota, niin me saadaan kaikki taskit tehtyä. Ja vaan tota, noin impostorit ei edes tekee yhtään mitään. Voi voi, kelmu tulee nyt tänne näin, toivottavasti se ei tapaa mua. Mene feikkaamaan, joo, voidaan mennä. Alus ei törmää, koska Slinkon tankkas sen. Jep, just näin, just näin. No niin, voitaisko me tehdä tää nyt? Jes, loistava. Selkeä. Mä en tiedä osaaks ihmiset tehdä tätä, mutta tää tehdään kai silleen, että... Hetkonen. Miks mä en muista, mitä tää tehdään? Noin toi tehdään. Loistavaa, mä en edes tiedä, teinkö mä sitä, mutta joka tapauks. Okei, joku on kuollut, nytten sos. Okei. Voittaja tappoi. Mä en tiedä aluks mä niinku sanon mitä erikoista, mä nyt aina uhkailu ääni ihan vaan läpällä. Mutta katsotaan, voiks aloittaa survalin Jigon kanssa joskus Minecraftissa. Jonkun näköisiä survival tyylisiä mä oon tehnyt, mutta tota niin mä tiedä mitä mä kysyn. Mulla on aina yksi taski, monella on niin vähän taskeja enää. Hei, Palvar laittoi 2 euroa 29 senttiä, iso kiitos siitä kiinni. Ja tota noin, nyt tosiaan tohon saisit voinut jo laittaa jonkun viestinkin, mutta sä et laittanut. Mikä juttu? Oi ei, no joka tapauksessa iso kiitos tuota noin 2 eurosta. En mä tiedä miksi mä edes kysyisin mistä, mutta joo, hoikee elektrakil menee suoraan ventiin kameroihin. Okei. Okay. Taskit tehty. Mut yksi kuollut niin skip. Joo, ei oo mikään kiire tota ne tehdä mitään. Sieltä tuli tosiaan se ilmoitus myös vielä uudestaan. Iso kiitos Eepulle. Tosiaan hei, hyödyllisempi tapa käyttää sun noin tota noin jo 5 euroa melkein ois ollut se, että sä liityt esimerkiksi Discokonnaksi. Silloin saat siitä paljon etuja, joten mä suosittelen, että liittykää mieluummin jäseneksi, kun superchattaatte, koska siitä saa paljon enemmän etuja. Sä pystyt silloin chattaa paljon enemmän myös tota noin tossa noin streamichatissa ja muualla, niin jäsenyys tosiaan paljon kannattavampaa kuin tota noin superchattaminen. Mut tosiaan, ihan mitä saa, ihan miten haluu vaan tehdä. Ja tota noin, joo. Se voi liikkuu viiveellä. Okei, tollasta mä en oo tiennyt. Mä en oo täysin varma, pitääks toi paikkansa, mutta joka tapauksessa meillä on muutama juttu enää tekemättä, joten mennään tekemään ne. Eli mennään tänne näin tekemään meidän tällainen taski. Hetkinen, mikäs taski meillä täällä mukaan? Toi. Eli meidän pitää tyhjentää tää, ja siinä meidän pitää mennä jonnekin muualle. Kauan tää kestää. Tosiaan aina striimaan tota, niin tunnin. Mä aloitan aina kello 15.00. Nyt kello on tosiaan vartti väl 5, joten se tarkoittaa sitä, että vartti vielä. Ja tota noin, niin sitten voi olla, että tota noin päättyy. Jos sä tarkoitat kuinka tämä matsi kestää, niin se riippuu ihan täysin siitä, kuinka hitaita tai nopeita impostorit ovat. Ja tota, tällä hetkellä näyttää siitä, että impostorit ovat todella hitaita. Nimittäin meillä on kaikki taskit tän jälkeen tehtynä, joka tarkoittaa sitä, että muutama tyyppi enää kun tekee parit taskit vaan, niin sen jälkeen tota noin, alkaa olla aika hyvä tilanne. Mennään katsoa tähän nyt, ettei tapahdu mitään. Siinä oli sininen, keltainen ja harmaa. Joten jos pitää mielessä se, niin sininen, keltainen, harmaa! Hui vitsi mä säikäni! Hyi vitsit! Okei, sininen, keltainen, harmaa ja Juussi on kuollut. Okei. Sininen vähän sus. Joten joo, joku venttas. On tehnyt kaikki taskit. Tehkää vaan tehtäviä. Jep, joo. Näin mä ajattelin kanssa. Sininen oli kuulemma sus ja nyt se ketä sano, että se on sus on kuollut. Ihan tälleen vaan PTV. Mä luulen, että se on uhka ja miksei sininenkin. Miksei sininenkin? Mä oon impostor. Ai, sä vasta ilmoitti olevansa impostor. Okei. Ei, kuolin, Juussi, moi, ei. Kuka toi on toinen impostor Savast? Kautta, onks Savast impostor?
Huomenna, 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 mitä? Hiiren saa asetuksesta. Tää? What? Oi, hetkinen, äänestiks kaikki? Savastelen sulos. Älä nyt sano, että se ei edes ollu impostor, vaan se vaan tota noin, pränkkäs meitä kaikki. Savast was ejected. Siinä ei edes lue, että onks se, joten voi jugu. Miks muut pelaajat eivät kommunikoi mikrofoneilla? Sen tai, kommunikoin noitten kanssa mikrofonilla. Itse asiassa nyt kun tilanne on tällainen, niin me voitais tehdä silleen, no käydään nyt tottakai hoitamassa toi juttu tässä kohtaa. 88920. Noin, ja sen jälkeen, jotta ollaan turvassa, niin mä menen jonnekin vaan nurkkaan häpeämään piiloon, näin. Niin, nyt me ollaan turvassa täällä ja voidaan keskustella vähän, että mitä teille kuuluu. Kuinka monta kertaa live viikossa, 4 kertaa viikossa tosiaan, maanantaista torstai aina striimaillaan. Jos et halua missata striimejä, kannattaa tilata kanava, se tosiaan on täysin ilmasta, joten sitä suosittelen vahvasti. Ja tota noin niin. Miksi tää live nyt jo? Eiks olla kello 16? Kello 15 nykyään alkaa. Tosiaan mä muutin sen joululoman jälkeen. Sen takia vaan, koska tosiaan se, että mä aloitan aikaisemmin, tarkoittaa, että mä lopetan aikaisemmin. Ja se, että me lopetetaan aikaisemmin, tarkoittaa sitä, että mä tiesin, että uhka on yksi niistä impostoreista, joten joo. Uhka mä tiesin! Mä tiesin, että uhka on Impo XD. Mä tiesin, alusta asti, feikkasit sen Simon Ses, niin siitä tiesin, siitä asti tiesin, joten joo, sen jälkeen välttelin sua vaan. Joten joo, ei kai siinä, GG-chattiin, mennään saman tien uuteen, kun täällä on 10 tyyppiä, joten katsotaan, jos onnistutaan uudestaan saamaan hommaa etenemään. Selvä, selvä se sano. Noni, sitten se on selvä. Me ollaan Jussin kanssa, taistelemassa voitosta. Mä en tiedä, toi on aina pelottavaa lähteä sanoa noita juttuja, koska sitten siellä onkin joku tyyppi, joka hetkinen, mitä mä teen? Mä yritin tehdä tätä downloadia, mutta blup, siinä kestää vaan, että se tehdään. Ja sen jälkeen me mennään katsomaan, että onks täällä tyyppiä. Täällä on 2 tyyppiä, joten antan itsellä siellä. Ja sen jälkeen meidän pitäisi löytää joku sellainen paikka nytten, missä me voidaan oikeasti sitten murhata väkeä. Eikä sellaista paikkaa, missä sitten meillä käy huonosti. Eli esimerkiksi kävellään nyt tänne, koska miksei. Ja katsotaan, että päästäisikö me täältä jostain murhaamaan joku tyyppi. Täällä on itseasiassa aika montakin tyyppiä, joten tosko olisi tehnyt stack-killauksen, niin olisi hyvin käynyt, joten joo. Katsotaas. Okei! Tää on kyllä tosi vaikeeta aina lähteä niinku tekemään mitä, ja yleensä, mä en tiedä, tää on huono juttu, yleensä kun mä oon murhaaja, niin silloin mä aina pomppi mihin sattuu. Ja se ei oo koskaan kivaa pomppi mihin sattuu. Mutta joka tapauksessa mä haluaisin tappaa tossa Leon, ja sen jälkeen mennä pois. Ja toivoo, että kukaan ei nähny mua! Katsotaan miten käy, okei. Katsotaan, missä? Toi oli kyllä vähän tyhmä. Admin kasas, okei. Kuka siellä oli? Kysymysmerkki. Oranssi venttas, Javast. Okei. Pitäisikö meidän heittää taas Javast ulos? Javast ulos, kysymysmerkki. Javast siis safe. Jaa, okei. Ei siinä sitten. Huhhuh, en muista. Okei, hyvä, että noi ei muista, tosiaan. Mä lähdin siitä vähän tyhmästi pois periaatteessa. Mun olisi ehkä kannattanut vaan jäädä siihen kasaan, mutta joo, okei. Mut tosiaan vaan yksi tappo tapahtunut. Joten muistakaa se. Joo. Joten katsotaan. Okei, skip mun jälkeen. Milloin? Ei vitsi, en mä ollut sanoa mitään, joten skip. Joo. Savast ja Slinkon sus. Siinä tapauksessa en mä ollut siellä, mutta ihan sama. Miten sait chatin? Mitä? Suomeksi vai? What? Nää on suomalaisia kaikki.
Nää on kaikki samalla servulla. Kaikki samalla servulla. Joten joo. Okei. Okei, mä sain 2 ääntä, mutta skippausta tuli paljon enemmän, joten kaikki hyvin. Eli ei mitään hätää, ei mitään hätää. Aina vähän kuumottelee, että aina kun impostor aina kuumottelee, mitä pitäisi tehdä, mutta joka tapauksessa me mennään nyt tekemään täältä tosiaan taskia. Mennään tekemään tää silleen zip, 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 noin, okei, okay, kaikki ok. Ja sen jälkeen me lähdetään täältä näin menemään ja katsotaan, että saadaanko me jotain tehty täällä. Mä en tiedä oikein mikä olisi sellainen hyvä taski, mitä mun pitäisi tehdä. Mä luulen, että mä voisin tehdä täällä taskeja vaan, koska täällä on hyvä tehdä, niin taas näin tehdään tää. Tää on vaikea taski muuten tehdä, joten tää pitää katsoa, että tän saa oikeasti tehty noin. Ja sen jälkeen tehdään tästä näin noin, tolla tavalla. Ja sitten noin, tolla tavalla. Ja sitten ei muuta kuin, noin niin, katso taas, tosta me vedetään noin. Ja sen jälkeen, onks täällä jossain joku tyyppi nytten, mikä me voidaan sitten olla niinku sen kanssa. Tässä tehdään tää systeemi. Ups, mä vahingossa liikuin. Ei saisi koskaan liikkua tollaisessa tilanteessa, mutta liikuin pahan kuitenkin, joten ei voi mitään. Mennään me nytten katsomaan jonnekin, että mitä täällä tapahtuu. Täällä on tyyppi ainakin, mutta täällä ei taaskaan ketään. Täällä on kuollut. Voi vitsi! Mulla oli kartta auki. En mä edes huomannut. Vitsit! Mulla oli kartta auki. XD. Siin oli minä ja Jussi ja nuppukö valoilla. Joo, okei. Okay. Okei, okay, katsotaan mitä porukat sanoo, mut joka tapauksessa. Niin wait, mitä? Mitä toi sanoo? Mitä miettii uhka? Me tultiin nupun kanssa. Oho. Me tultiin nupun kanssa vasemmalta. Vasemmalta. Joten kautta uhka. Uhka tuli ulos. Uhka tuli ulos vai? Tuli ulos sieltä vai? Hetkonen. Hetkonen! Tulin ulos elektrikalista. Okei. Sus. en mä kattonu muuta ku nuppua. Joten en mä nähnyt, että ketä sieltä tuli oikein, mutta joka tapauksessa. Miettisin aika hassu, jos painais nappia eikä reporttaa. Niin varmaan. Okei. Okay. Miks En usko toisaalta, et se ois uhka, koska miks se NS ilmi antais itsensä, jos kukaan ei syyttele. Joten joo, oiskohan skip? Oiskohan skip? Joten mielenkiintoista. Joo, todella mielenkiintoista, että kuka täällä oikein nyt sit on murhaaja. Mä ainakin skippaan itse, koska mulla ei ole mitään käsitystä, että kuka se voisi olla. Mut tosiaan mä olin nupun. En mä jaksa sanoa. Ihan sama, kun ei ketään näköjään kiinnosta. Kukaan ei kuuntele yhtään mitään, joten ei siinä. Eli kun se nappi oli vihreä, niin paina X. What? Mitä? Okei, kaikki skippasi, joten kaikki ok. Savasti äänestettiin, uhkaa äänestettiin, joten joo. Ei kai siinä. Okei. Okay. Huhhuh! Vähän pelottaa aina nää systeemit, että miten me tullaan toimimaan tästä näin. Eli nyt me mennään takas tänne elektrikaaliin, koska se on se paikka, missä meidän piti olla. Ja tehdään jopa tolla tavalla. Hups, no niin. Nyt meidät jätettiin tänne. Come on! Ei toi ollut se, mitä mä tarkoitin. No niin, päästäkää mut sisään. Täällä ei oo ketään, joten tää ei oo kiva paikka. No niin, kiitos. Yes, loistavaa. Ja sen jälkeen me voidaan mennä tänne. Ja sitten katsotaan, päästäänkö me tänne menemään. Katsotaan täältä näitä kameroita hiukan. Ja mä miettisin, että mä haluaisin ehkä tehdä silleen, että mä heittäisin ton itsit. Vitsit, kun Jussi tuli tähän näin. Noin. Niin sen jälkeen kaikki ok. Katsotaan mitä käy. Kohta tapetaan toi, sen jälkeen ventotaan. Ja ei vitsi, musta tuntuu, että Jussi on tappanut jo jonkun, joten voi vitsit. Toi oli vähän huono systeemi. Oh, me ehkä selvittiin tosta. Mitä tossa tapahtuu? What? Toi on aika sad. Mitä tapahtuu? Ei oo todesta. Mitä tapahtuu?
Kysymysmerkki. Oi vitsi, toi oli kyllä kova. Kameroilla oli 4. Okei. Okei. Slinko pesee venttää. Jep, niin peseekin. Niin peseekin. Huhhuh. Ovet oli kiinni ja näin veren ja juussin oven läpi. Ouch. Ouch. Mut hetkonen. Mut neljä. Hetkonen. Oliks siellä muita sitten? Oliks kameroilla... Kuka oli kameroilla? Kuka oli kameroilla? Jussi tappoi sen. Okei, mut ketä ne kaksi muuta oli? Kysymysmerkki. Rip Jussi. Vitsit! Ainakin hetki sitten oli 4. Mä en ollu. Häh? En. Hetkonen, what? Okei, eikä siinä. Jussi on 200%. Hyvä. Lukeekse sulla punaisella uhka? Kysymysmerkki. Miksei Jussi puolusta itse ja sano, että siellä oli joku muu? Mä en ymmärrä. Jussi sanoi, että siellä oli voittaja. Siellä oli... Ai, voittaja on kuollut. Hups. Okei. Mä veikkaan uhka, koska en oo. Okei. Mut muistakaa, uhka on 1000 IQ. No, heitetään nyt Jussi, niin voidaan myöhemmin se uhkakin heittää, jos on sus. Joten joo, siellä oli muitakin. Okei. Niin varmaa. Okei, mä heitän joka tapauksessa Jussin pois nyt. Tossa mulla ei ole mitään järkeä puolustaa. No kuka oli siellä muu kuin sä ja se ruumis? Joten joo, okei. Okei. Miten jatkot menee? Jatkot toimii silleen, että tosiaan siellä on se puhekanava, niin sinne tosiaan tullaan sitten keskustelemaan. Ja itse asiassa me ei edes olla niinku varma, että oliks se uhka. Tai siis anteeksi, että oliks se toi Jussi. Joten periaatteessa mä voisin tehdä silleen, että mä kävisin jonkun tappamassa ja sit sen jälkeen mä menisin painaa nappulaa. En ymmärrä mitään nytten. Joku näki seinän läpi tosiaan, että mitä tapahtui. Ja se oli se syy, mitä varten kaikki kuoli. Joten me... Tuutteks te? Ootteks te tulossa? Tyypit hei! Ette te voi yksin jäädä sinne. Joten Hämmentävää! Okei, noin sai hoidettu se. No hätä. No hard feelings. Ai niin, mähän voin katsoa periaatteessa tästäkin, että missä kaikki on. Kaikki on tuolla tällä hetkellä. Joten antaa niitten olla siellä. Ja tossa oli hoike. Joten annetaan sen olla. Ja katsotaan. Itse asiassa nyt me jäädään tänne ihan jumiin kaikkialle. Voi vitsit. Come on. Mikä juttu? Miksei me pääse täällä tulos? Okei, ulos mennään ja katsotaan. Täällä on tyyppejä, 2 tyyppiä. Okei, joo, kaikki ok. Täällä on muuten taskit melkein tehty, joten meidän pitää kohta alkaa tekemään asioita, jos me halutaan saada näitä juttuja tehdyksi. Joten katsotaan. Ups, mä pysähdyin vaingossa. Toi on aina virhe, pysähtyy silloin, kun on tollanen tilanne. Mä otin vähän riskin ja mä onnistuin siinä. Eli mä pääsin tosta karkuun, mutta katsotaan mitä tulee käymään. Täällä on 3 tyyppiä enää jäljellä. Missä oli toi ruumis? Huhhuh, toi oli vähän tyhmä. Mut katsotaan miten käy. Se oli kai O2, koska se jäi sinne tekee sitä ylempää, kun mä lähin adminiin. Slinko, koska nuppu se meni nyt kuollut, se on O2. Joo. Kelmu se on pakko olla. Se on pakko olla sit self? Kysymysmerkki? Joten katsotaan. Mä mokasin toi ehkä. Siis pointti oli se, että sori, mä träppäsin sut. Joo, mä korjasin admin O2. Okei, hyvä. Tai ei sillä ole mitään väliä. Okei. Eli se on kelmu. Se on siis kelmu. Ellei uhka vedä jotain 1000 IQ ja hyppäs jostain ventistä XD.
En mä tiedä mikä se uhkajuttu on, mutta joka tapauksessa se olisi aika kova. Pelottaa. Ei oo kivaa tällainen. Mitä veikkaatte? Jäätiinkö me kiinni liikaa? Vai mitä käy? Kelmu ja uhka. Molemmat epäilee mua. Mä luulen, että Hoike on mun puolella tällä hetkellä, joten Hoike... Hoike on varmaan niinku ainut safe tässä tällä hetkellä. Muista, mulle ei ole mitään tietoa. Voiko joku Safe jonkun muun? Kelmo oli kerran Elek ja sit tuli Tappo, niin se ei voinut olla se. Slinkon, ne meni sinne kahdestaan. Ketkä meni kahdestaan? Oliko Elektrikalis pari roundia sitten? Ketkä meni kelmu? Jes, tasapeli! Vähän mua pelottaa, tää homma kyllä tulee niin mokaantumaan jossain kohtaa. Mutta ei se haittaa. Oi. Kuumottelee. Okei. Katsotaas, kuinka paljon tuossa on buttonissa niinku aikaa. 30 sekkaa, joten meillä ei ole mitään hätää. Me voidaan mennä tänne näin nytte tekemään näitä juttuja tässä kohtaa. Hetkinen, jäikö kaikki tonne noin? Jäittekö te kaikki seisoo sinne? Okei, miksi te ette seisoo tänne? Hämmentävä. Okei. Odotetaanko me vaan, että toi buttoni tulee vai mikä teidän niinku pointti tässä on? Mikä teidän pointti tässä on? Me vedetään sit joku reaktorin meltdowni. Okei, joo. Noniin, mennään. Tuutteks te? Mennään. Me ei voida mennä yksinään. Se on ymmärrettävä. Haloo. Tostunut. Ei, mä tapoin väärän! Mun piti tappaa uhka! Ei, miksi sä teet tän mulle? Oh no. 100 000 IQ, ihan oikeesti. Nyt oli kyllä niin 100 IQ. Mun piti tappaa se toinen. Uhka on niin paljon parempi puhumaan. Voi vitsit, se piti olla sellainen, että toi tyyppi tekee 2 kertaa samaa, mutta mä en tiedä miten tulee käymään. Okei. Tunnustatko? Uhka sä silloin sieltä Elektrikalista tulit ulos, ois se pitää nyt koko ajan tietää. Huutomerkki. Vitsit, miten mä en ajatellut. Okei, uhka. Uhka se on. Juu, mut siis se menee niin, että Slinko vaan tappoi mun edes, et ei siinä mitään. Okei, eli kumpi? No mitä luulet? Uhka tottakai. Uhka tappo silloin siellä Elektrikalissakin. Sehän silloin tunnustikin sen. Joten joo. Voi vitsit, rip. Mitä veikkaatte? Mitä tästä tulee käymään? Voitto vai häviö? Pistäkää chattiin ennen kuin tapahtuu. Sanoin, että se ei ollut kelmu. No tottakai. Totta kai sanoit, kun sä tapoit sen, joten nyt taas. Voitto. Hoike on äänestänyt. Oh no, Hoike, kumman sä hävit? Mä veikkaan, että me hävittiin. Hoike, kumpaa se äänesti? Okei, äänestäs. Kattellaan miten käy. Nyt hoike. Ei! Ois se pitänyt arvata. Vitsit, ärsyttääkö? Mä tapoin vahingossa väärän tyypin. Voi vitsit. Siis tää mun on pakko sanoa noil. Mä tapoin vahingossa ruskeen XD, piti tappaa uhka XD, D. Vitsit! Come on! Ajattelin, että ruskee oli sus. Mut sit se juoksi mun puukon päälle.
Ärsyttävä kaveri. Voi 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 voi. Voi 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 voi. Okei, okay. Ei kai siinä mitään. Tosiaan, kello alkaa ole 16.03, joten jos haluat vielä pelata mun kanssa lisää, tuu ihmeessä jatkoille, siellä jatketaan pelailuja ja pääsee tosiaan myös puhumaan samaan aikaan tällä kertaa, niin pystyy paremmin tosiaan sitten tekemään asioita. Ja kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olitte näistä, jos te haluatte nähdä lisää tällaista, niin muistakaa ihmeessä tilata kanava, pistää se kello päälle, jotta sitten tosiaan ette missaa näitä tulevia striimejä. Ja ihmeessä pistäkää tykkäys tälle videolle, niin mä tiedän itse myös, että te haluatte nähdä lisää Among Usia. Ja joo. Kiitos kaikille, jotka oli messissä. Iso kiitos myös tosiaan kaikille Kingkonnille. Siellä on tällä hetkellä 4 Kingkonnaa taas. Pitkästä aikaa 4. Siellä on Tryhard Fish, Henny, Mystery Master ja Joo. Kiitos teille kaikille tosiaan, että olet Kingkonnaksi liittynyt. Arvostan sitä erittäin paljon. Ja Nipsu pelaa. Mä voin laittaa sulle jo ton systeemin, jossa tosiaan Disco-konna oot. Mun pitää se ihan nopeesti kattoa. Katsotaan, mistä me löydetään Nipsu tuolla. Sulla pitäisi olla jo, hetkonen! Sulla pitäisi olla jo jäsenränkki, onks sulla 2 käyttäjää kenties tai jotain? Mutta mä voin laittaa sulle tuohon toiseen käyttäjälle nyt kanssa, mutta sulla on yksi käyttäjä jo, millä pitäisi olla se, joten mä en ole täysin varma, että miksi sulla on uusi käyttäjä. What? Mutta joka tapauksessa, me lopetetaan nyt tosiaan mun DC-menerikki. Okei, mä laitan tolle uudelle, kiitos tästä. Ja jatketaan ensi striimeissä, videoissa, joka paljon kaikilla, missä ikinä nähdäänkään. Ja siinä asti se on moikka.